Hyvää aamupäivää kaikille, maanantai-aamupäivää. Mun taustani on historian tutkimuksessa. Toimin tällä hetkellä Helsingin yliopiston politiikan ja talouden tutkimuksen laitoksella poliittisen historian yliopiston lehtorina. Mutta mun tutkimukseni on aika paljon liittynyt mediaan aika monella tavalla ja onkin identifioinut itseni mediahistorioitsijaksi. Ja se, mitä aion tällä kertaa puhua tämmöisenä case-tapauksena, liittyy itse asiassa mun väitöskirjaan, joka on jo julkaistu tuossa 2000-luvun alussa, jossa oli tällainen DVD-liite. En mene siihen ihan heti, mutta vaan jotain mun väitöskirjani tuossa kiertämään. Voitte selailla. Voi joku lukea keisinä kuin 450 sivua. Mutta mulla on myös kokemusta paitsi niin kuin audiovisuaalisen alan tutkimuksesta, niin myös taiteellista tutkimusta siinä mielessä, että mä olin tuossa muutama vuosi sitten, johdin vähän aikaa tuolla Aalto-yliopiston taiteiden ja suunnittelun korkeakoulussa erästä kansallista tohtoriohjelmaa, ja johon liittyy sitten myös paitsi erilaisia AV-aineistoja, niin myös tätä taiteellista tutkimusta. Ja vaikka olen periaatteessa toimittanut kaksi taiteelliseen tutkimukseen liittyvää teemalehteä, tieteellistä lehteä, niin täytyy sanoa, että en minä vieläkään tiedä, mitä se tarkoittaa. Mutta ehkä me ei mennä siihen keskusteluun nyt tässä yhteydessä, vaan tarkoitus olisi nimenomaan puhua näistä omien tutkimuskokemusteni kautta, tästä, tai tämmöisen esimerkin kautta näistä tietyistä ehkä ongelmiakin, mitä liittyy aineistojen hallintaa. Ajattelin ensin lyhyesti hiukan tuoda esiin muutamia näkökulmia, joita on toki tullut tässä jo esillekin, ennen kaikkea siitä, mitä nämä aineistot ja niiden hallinta tarkoittaa historian tutkimuksessa, jossa on tiettyjä ominaispiirteitä, mutta jotka voi aika hyvin sijoittaa mullekin tieteenkenttään ja myös tänne taiteellisen tutkimuksen puolelle tai taiteiden tutkimuksen puolelle. Varsinkin jos on historia suuntautunutta, niin kuin usein täälläkin Sibelius Akatemiassa tehdään. Ja sitten tuo mun varsinainen case liittyy tuo mun väitöskirjaan, jossa käytin siis semmoisena primääriaineistona vanhoja suomalaisia televisiomainoksia. Sen aineistosta mun väitöskirjassa on DVD-liite, jota aion tuossa sitten lopussa ehkä, jos saadaan laitteet toimiin, niin hiukan näyttää, mutta ennen kaikkea kerron, mitä ongelmia, minkälaisia vaiheita liittyi siihen, ja ilmeisenä vähän jälkinäytöksenä yhteen tähän samaan aineistoon liittyen, minkälaisia ongelmia tuli sitten, kun näitä samoja aineistoista päätettiin käyttää kansainvälisessä, tässä amerikkalaisessa journaalissa. No mitä tulee ensinnäkin näihin arkistojen avoimuuteen, historian tutkimuksessa tai ja niiden hallintaa, niin tietenkin meillä täytyy aina ottaa huomioon se, että missä tässä se pointeri, onko se sivussa? Ei uskalla. No joka tapauksessa niin tietenkin täytyy aina ottaa, kun me käytetään paljon arkistoja, historian tutkijat, niin se, että miten erilaiset laiteasetukset niihin liittyy, jos käytetään esimerkiksi lakeja, asetuksia ja komiteamietintöjä, niin niiden saatavuus on nykyään yhä helpompaa ja arkistot niitä varten on aika hyvin myös tietenkin Suomessa, Suomen arkistolaitos on aika hyvä, tuossa on kansallisarkistosta kuvaa ja tuommoista yksityisemmästä arkistosta ja sitten on ennen kaikkea, mikä on meillä aika tärkeäkin aihe, arkisto on tuo tänä syksynä taas ajankohtainen Urho Kekkosen arkisto, joka on tämmöinen tunnettu yksityisarkisto, tosi valtionhallinnassa. Mutta sen lisäksi on sitten näitä erilaisia yhteisöjä ja firmojen omia arkistoja, joita meillä varsinkin käytetään, kun tehdään erilaisia yritys- tai tilaushistorioita, erilaisia mietintöjä, osavuosikatsauksia. Niihin liittyy tietenkin ongelmia tutkimuksen näkökulmalta, niiden avoimuuden kannalta, että siellä, jos siellä on yrityssalaisuuksia, miten niihin päästään. Ja on näitä esimerkkejä, että tutkimusta on niin kuin rajoittanut aika paljon se, että jotkut yksityiset firmat, kuten esimerkiksi Nokia, ei ole antanut kaikkia aineistojaan käytettäväksi. No sitten
Toinen, mitä tietenkin jota tässä on jo puhuttu, johon on koko ajan parempia mahdollisuuksia, on jopa vähän liiankin hyviä, koska opiskelijoille tuntuu olevan jo nykyään meilläkin se sellainen näkökulma, että jos joku aineisto ei ole netissä, niin sitä ei ole ollenkaan olemassa, joka on tietenkin ongelma siinä mielessä, että ne ei ikinä tule kaikki olemaan siellä, eikä pidäkään olla. Mutta jos ajatellaan, niin tuossa on esimerkiksi Kansallisarkiston sivu tuolla ylhäällä. Muistaako joku, mikä tässä on se pointeri? Mä en uskalla painaa. No ei sillä väliä. Mutta joka tapauksessa tuolla vasemmalla ylhäällä on tuo Kansalliskirjaston sivu, jolla vihreä nappi. Joo, mahtava. Kiitos. Ja mä otin sen takia siihen tällä kertaa esimerkiksi, että olen käyttänyt ne vanhoja aikakauslehtien vuosikertoja viimeaikaisissa tutkimuksissani, mutta siihenkin liittyy näitä tekijäoikeusjuttuja, että siellä ei kaikki ole vielä. Ne loppuu siihen 10-luvulle, 1910-luvulle. Sitten on näitä muita tietokantoja, tietenkin arkistolaitos kokonaisuudessaan, jossa on aika hyvin jo aineistoja saatavilla, monenlaista tavaraa, ja niihin pääsee niin kuin netin kautta. Mutta mä kysyin kollegoilta, että mitä teillä tulee näistä mieleen, mitä ongelmia näihin liittyy, niin ensimmäisenä kyllä tuntui tulevan aika monelta se, että ne on vähän vaikeakäyttöisiä, ne hakutoiminnat on vähän huonoja. No, se ei ole varmaan se on tietenkin, voi olla ongelma, mutta että se ei nyt tämän meidän aiheemme kannalta niinkään. Sitten on näitä muunlaisia tietokantoja, mitä olen esimerkiksi paljon käyttänyt, kun mä olen semmoisen ison tilaushistorian tehnyt muutama vuosi sitten, niin on Kansallisfilmografia. Sitten on erilaisia kansainvälisiä tämmöisiä tietokantoja, on tietenkin netti täynnä, mitä historian tutkijat voi käyttää, niin kuin tuossa Weimarin Saksasta. Ja sitten on tietenkin nämä, mistä äsken puhuttiin, nämä erilaiset lehtien tietokannat, joihin tietenkin yliopistosivulta aika hyvin pääsee, kun niitä on maksettu, niitä on aika hillittömiä korvauksia näille tiedekustantajille, jolla on tämä lupa painaa rahaa suunnilleen ja niin edelleen. Nämä on niin kuin sellaisia. Ja sitten tietenkin tähän liittyy, mistä teillä on ollutkin ilmeisesti jo aihetta, tämä big datan, tämän digitaalisen humanismin mahdollisuudet, joihin tämä, että nämä tällaiset isot historialliset aineistot on niin kuin digitaalisessa muodossa ja niihin, miten niitä hyödynnetään. En mene niihin nyt tässä yhteydessä, enkä ole mikään niiden asioiden eksperttikään. No yksi sitten tärkeä aineisto, ja mitä tietenkin taiteen tutkimusta täällä taideyliopistossa tehdään, tai mikä on, voi olla ajankohtainen, on tämä muistitieto. Tuossa oli jo puhetta haastatteluista. Historian tutkimuksessa nämä on ihan vakiomateriaalia, ja haastatteluihin tietenkin liittyy nämä erilaiset tutkimuseettiset näkökulmat, mitä tässä jo tuli esiin. Varsinkin jos on arkaluontoisia asioita, mitä yhteiskuntatieteissä usein on, jo esimerkiksi maahanmuuttoa tai jotain rikoksia tutkitaan, niin ne ei niitä voi laittaa kovin avoimiksi tai oikeastaan ollenkaan. Kollegalla, joka teki väitöskirjan huumeiden käytöstä, niin ne aineistot oli poliisin lokerikossa. Sitten on sen lisäksi meillä, jotka menee tämä muistitietoaineisto, kansainvälisesti oral history-termin alle, vaikka ne ei olekaan niin kuin puhetta, vaan kirjoitettua, on nämä erilaiset muistitieto, kirjoituskilpailut, jos Suomihan on tietenkin ihan ykkösmaita, kiitos suomalaisen kirjallisuuden seura, joka on niitä 1800-luvun lopulta kerännyt, mutta myös muualta. Tässä on mun yhdestä tutkimuksesta, joka ilmestyi 10 vuotta sitten, suomalaisen television sosiokulttuurista ja historiasta, ja siinä mulla yhtenä primääriaineistona, tai toisen mä keräsin opiskelijoilta, mutta toinen oli tämmöinen museovirastoon kerätty aineisto, elokuva ennen ja nyt, ja siinä osa käsitteli televisiomuistoja. Nehän oli tietenkin siellä museovirastolla, ja ne mä sieltä niin kuin kopioin, mutta kun mä niitä käytin samoin kuin tätä toista aineistoa, niin, että minkä mä itse keräsin, niin kyllä mä siellä kun siteerasin, niin kaikki nimet ja paikkakunnat on sieltä häivytetty pois. Tämä eettinen näkökulma siinä tulee, koska siellä ihmiset saattoi kertoa aika henkilökohtaisiakin asioita, kuten joku naapurin
murhista ja seksuaalirikoksista ja muista. Tässä on tämä esimerkki huonosti näkyy siitä, kun mä olin itse kanssa 10 vuotta sitten erästä projektia varten, joka ei vielä ainakaan toteutunut, liittyen tuosta DigiTVn tulosta. Eli olen tutkijana ollut myös mukana keräämässä näitä tämän tyyppisiä aineistoja. Sitten on tietenkin erilaiset muutkin aineistot, johon nyt tullaan, erilaiset kuvakokoelmat, joita löytyy muun muassa Museovirastolta. Ja sitten on nämä sähköiset tietokannat, tietenkin elävä arkisto Yleisradion, jossa tietenkin joku murtoasa Yleisradion digitaitoa aineistoa, mutta sitten myös elokuva tai kansallinen audiovisuaalinen instituutti, jossa on oma radio- ja televisioarkisto. Tähän mä oikeastaan tulen nyt tämän oman case-tapaukseni kautta. Tämä oli tämä mulla kysymyksenä juuri sitä varten, että niitä on aika monenlaisia tapoja ja erilaisia ongelmia, mitä on tietenkin tänäänkin jo tullut esille siitä, että miten näitä käytetään, hallitaan ja esitään tutkimuksissa. Ja minäkin olen nyt viime aikoina sattuneesta syystä parikin Horizon 2020-projektissa ollut mukana, ja kyllähän tämä aineiston hallintapuoli on siellä, niin kuin, jonka on siis nyt kuultiin myös akatemiassa, niin kyllähän siihen aika paljon niin kuin ongelmia liittyy. Mutta ei mennä nyt tähän, siitä me jo tuossa puhuttiin, vaan siihen mun varsinaiseen juttuuni. Eli mun väitöskirjani, joka ilmestyi 2003 ihan tuommoisena kaupallisen kustantamon SKS:n julkaisuna, käsitteli 60-luvun Suomea, jossa tarkastelin sitä 60-luvun suomalaisen modernisaatio, tämmöisen arjen muuttumista, ennen kaikkea televisiomainonnan tekemisen ja sitten myös näiden itse mainosten kautta. Ja siinä en ole niinkään ollut kiinnostunut näistä audiovisuaalisista tuotteista, jotka ei tietenkään ole ainakaan silloin eikä pitkälti myöhemminkään miksikään taiteen lajiksi tarkoitettu, toisin kuin esimerkiksi näytelmäelokuva tai edes dokumenttielokuvakaan. Tai muut enemmän taiteelliset, mutta joka tapauksessa kyllä lähestyin niitä myös esteettisesti ja tarkastelin niitä myös tämmöisessä niin kuin elokuvatutkimuksen keinoin, ennen kaikkea semioottisesti. Ja mulla oli yhteensä 216 filmiä, joista on lueteltuna siellä mun kirjassakin liitteenä. Ja tarkoitus oli, että näistä kaikista, nämä kaikki elokuvat, mainoselokuvat, jotka on pisimmillään suunnilleen minuutin, tai no ehkä joku vanhemmat saattoi olla ennen televisioaikaa sen 50-luvulta vähän pidempiäkin, mutta lyhyimmillään 7-sekuntisia, niin oli tarkoitus, että nämä aineistot, jotka olin kerännyt hyvin monesta lähteestä, pääosa niistä tuli elokuva-arkistolta, jonne siirsi erään vanhan mainostoimiston vanhan materiaalin ja samalla analysoin niitä, mutta monesta muustakin paikasta niitä keräsi. Ja mitä aineistohallintaa tulee, niin tuon DVDn lisäksi, mikä tuossa mun väitöskirjan liitteenä on, niin mulla on vieläkin työhuoneessani mun vaatekauppi täynnä vanhoja VHS-kasetteja. On siellä muutamia U-matic-nauhojakin. Että se on se mun aineistohallinta lähinnä ollut. Ja niitä on nyt kopioita, mä oon saanut hyvin monestakin paikoista. Niin tarkoitus oli tehdä näistä kaikista DVD-liite, mutta kun sitten kustantaja tilasit lakimieheltä tämmöisen arvio, onko tämä mahdollista, toisin sanoen, meneekö nämä mainoselokuvat audiovisuaalisena aineistona tämän sitaattioikeuden alle. Suomessahan on tämä sitaattioikeus, joka tarkoittaa muun muassa sitä, että tieteellisiin kirjoihin, varsinkin opinnäytetyöihin, sä voit siteerata valokuvia ja muita teoksia. Yleensä on hyvä pyytää lupa, mutta maksaa siitä ei tarvitse ja käyttää niitä saa. Ja esimerkiksi tuo mun väitöskirja on täynnä valokuvia ja kopioita lehtien kansista ja niin edelleen. Mä en mitään lupia niihin kysynyt. Mutta tämä DVD-liite oli eri juttu. Ja silloin 2003, ja se lainsäädäntöhän käsittääkseni ole nyt vieläkään muuttunut. Maria voi tuosta puhua enemmän, koska hänellä on tämä mun keissi tuttu. Oltiin muuten kollegojakin vähän aikaa tuolla Aallossa, ja täällä on muitakin tuolla tutkimusinstituutissa, jota käsittääkseni ei enää ole olemassa, mutta olin siellä samoissa tiloissa. Joka tapauksessa lakimiehen lausunto oli, että ei suosittele tätä. Siitä oli yksi ennakkotapaus
Petervon pakilla, edesmillä Petervon pakilla oli sellainen Kinopalatsi-niminen kirja, tuli tuossa 90-luvulla, jossa oli CD-ROM, jossa oli niin kuin elokuvien muutamia pätkiä, niin sitä varten oli luvat otettu kaikki, mutta se oli niin kuin ainoa. Tämä oli mulla ensimmäinen väitöskirja, jossa oli DVD-liite ja itse asiassa toinen suomalainen kirja ylipäätänsä. Nykyään tuo alkaa olemaan DVD-tkin jo aikamoista mediahistoriaa. Täältä sentään vielä löytyy, katsotaan pelaako vielä. Joten ei suositellut ja päädyttiin sitten tekemään semmoinen otoskooste ja tuon DVD-liitteeseen tuli sitten semmoinen parikymmentä elokuvaa ja niihin kysyttiin luvat ja kyllähän niitä vähän ohjasi se, että mistä ne helpoimmin saatiin, että tarkoituksella valittiin Fennanda-filmiyhtiön useita spotteja, eli näitä mainoselokuvia, koska Yle-radiolla oli oikeudet niihin. Ja sitten muutamasta muusta henkilökohtaisilla suhteella kysyin. Ja periaatteessahan tämä lainsäädäntö on vielä sellainen, että näistä mainoselokuvista, jotka siis osa on tehty yli 50 vuotta sitten, niin niistä pitäisi periaatteessa kysyä paitsi tekijöiltä ja tuotantoyhtiöiltä ne luvat, niin myös kaikilta ihmisiltä, jotka niissä esiintyy ja niiden perikunnalta. Ja voi ajatella, että jos siellä on joku jonkun mummo, esiintynyt jossain avustajana jossain mainoksen, ruveta sitten selvittää, että voiko se sitä käyttää. Nämähän on tietenkin aika hypoteettisia, mutta näin se lainsäädäntö ainakin mukaan silloin meni. Ja ne saatiin ja mä näytän niitä kohta lyhyesti, minkälainen siitä tuli. Sitten jälkinäytöksenä vielä, mä sitten tein tästä, itse asiassa olin sen jälkeen tuolla Yhdysvalloissa Fulbright-stipendiaattina New Yorkissa puoli vuotta, ja siellä mä vähän vertailin amerikkalaiseen ajan TV-mainontaan, liittyi siihen mun tutkimusprojektiin, ja niiden pohjalta kirjoitin yhden kansainvälisen artikkelin, jossa mä olin kiinnostunut ennen kaikkea, miten amerikkalaisten ja suomalaisten televisiomainoksissa tämä erilainen sukupuolten representaatio toimii. Joko mulla aika loppu? Joo, niin. Tarjosin sinne artikkelilehteen, joka oli tämmöinen netissä julkaistu journaali Advertising and Society Review, ja se oli jo käynyt tämä referee-kierrokset ja olivat julkaisemassa. Sitten he sanovat, että he haluaisivat myös näitä vanhoja suomalaisia TV-mainoksia, että voisivat linkittää sinne sivulle. Ja minä sen toimitin ja sitten sanoin, että meillä on näihin amerikkalaisiin isoihin mainostoimistoihin, joiden tytäryhtiöitä Suomessa oli, Protect Campbell tai tämmöisiin yhtiöihin, ei nimenomaan tuotantoyhtiöihin eikä mainostoimistoihin, että me voidaan kysyä ne, mutta kysyn näiltä suomalaisilta omat. Ja sitten mä kerron, että no eipä se vaan niin onnistukaan, että meillä on vähän erilainen lainsäädäntö ja se näytti, että se ei nyt onnistu, kunnes sitten tuli niiltä, että he on ottanut selvää, että he ottaa kaikki, että heillä on niin kuin luvat nyt näihin. Ja mä sitten annoin, että okei, siitä vaan menkää, että ei ole mun vastuulla, jos jotain tulee. Ja niin he julkaisivat sen, ja se oli itse asiassa tämmöisen niin kuin salasanan takana tämä, mutta näköjään nyt on täällä ihan julkinen. Ja näin ne linkitti nämä tänne, ja no eipä tämä tässä näykään muuta kuin yliopistossa, mutta on se vielä siellä, niin mä sitten niin kuin pystyin pesemään käteni tästä, jos tästä tulee jotain tekijäoikeusjuttuja. Nämähän on tietenkin aika hypoteettisia, koska kuten tiedetään, niin YouTubehan täynnä vanhoja mainoksia, vaikka mitä muutakin matskua sieltä, mutta tietenkin mun täytyy tutkijana olla hyvin tarkkakin näistä. Eli tämä on tämä ongelma tähän sitaattioikeuteen liittyen, ja tietenkin Maria voi kertoa siitä, että missä vaiheessa nyt ollaan, onko se muuttumassa tämä käytäntö, mutta jos ajatellaan audiovisuaalisten aineistojen käyttöä tutkimuksessa, mitä täälläkin paljon tehdään, tai taideaineissa, niin nämä ongelmat täytyy ottaa huomioon. Mulla aika loppuu, mutta pakko, jos me halutaan päästä tänään lounaalle, niin... Selvä. Vaihtaa tämä. Mutta tästä tuli tämmöinen kiinnostava esimerkki siitä, minkä kaiken eteen tutkija voi joutua, kun haluaa omaa tutkimustaan tehdä ja erityisesti julkaista.